Kymijoen varressa sijaitseva Tupaselan tila on yli 100 vuotta vanha ja tänä päivänä sen toiminnasta vastaa tilan isäntä Jarkko yhdessä veljensä ja perheensä kanssa. Tulepa sinä renkipoika, seiso sinä tässä. Noin 100 lypsylehmän lisäksi tilalta löytyy jos minkälaisia muitakin eläimiä. Aivan joen rantaan katettavalle illalliselle Jarkko on kutsunut perheensä lisäksi naapurikunnan kasvatin muusikko Tuule Kilpeläisen. Palsteenakka kerrallaan maailman muotoa. Just näin. Näkee sille, että on rakas elämäntapa koko perheelle. Niin monenlaisissa maisemissa, kun Suomessa näitä maatiloja onkin, niin täytyy sanoa, että Päijät-Hämeen järviseutu toimii. Ja siinähän se rikkaus tietysti onkin. Maata viljellään, karjaa kasvatetaan ihan koko maassa. Tänään otetaan selvää, millaista toimintaa on Tupaselan tilalla. Mä oon Jarkko. Mä olen syntynyt täällä maatilalla. Täällä tietysti kasvanut koko ikäni. Perheeseen kuuluu vaimo Marjo. Ja pojat Akseli, Johannes, Vilppu ja tytär Elna. Oro Jarkko. Moi! Hauska tavat. Kuten myös. Tupaselan tila. Onko täällä tilalla pitkä historia? No ei joku sellainen 115 vuotta. Vasta 15 vuotta vaan. Niin. Eli tää on sitten 3. vai 4. 4. sukupolvi. Okei. Ja tää on sun kotitila. Joo. Oot sä aina ollut maanviljelijä tai miten tää tila on siirtynyt sitten? Opiskelin kokiksi tossa. Oikeesti? Joo. Hei! Hienoa. Sitä työtä en ole kauheasti tehnyt, mutta kai se oli sitten rakkaus tähän omaan maaseutuun ja tähän eläimiin kohtaan, niin ei musta sit sellaista kokkia koskaan tullut. Ja mun vaimokin on kokki. Ai joo? Joo, hänen niinku päivätyö on muualla. Hieno kompo, että on kokkeja talossa ja sitten on myös ruoan tuottajia. Niin aika lähellä ollaan siis ruokaa ja raaka-aineita. Kyllä. Vaimon kanssa yli 20 vuotta on tätä taivalta jo ollut yhdessä ja tavattiin niin perinteisesti, kun entisaikaa oli tapana lavaa tansseissa. Mentiin naimisiin ja syntyi noita lapsia ja semmoista arkea, mitä nyt lapsiperheellä on ollut tässä viimeiset 20 vuotta. Päivän agendahan on tietysti se, että mä oon tutustumassa teihin ja teidän tilaan ja sitten myös se, että mä oon valmistamassa teille illallisen. Ja illallispaikaksi te olette valinnut tuon oman laitumen joen rannassa. Miksi just se? Se on vaan niin hieno paikka. Meillä on tossa 2 kilometriä leveä Kymijoen selkä. Et siellä on käyty uimassa kohta 50 vuotta ja lehmät on siinä laitumella ja siinä on vielä vähän perinnebiotooppia, niin kyllä siinä niinku silmälepää. Et siinä on niinku sellaista kotiseutun rakkautta sitä paikkaa kohtaa. Tuure tulee illalliselle meidän kanssa. Tuurehan on ihan siis loistava muusikko ja hänen lyriikat on kyllä sellaisia, että niitä on ilo kuunnella. Ja tietysti se, että Tuure on vielä tosta Kymenlaakson miehiä, se tietää mitä on tää kymäläisyys. Illallinen pitäisi tehdä. Totta kai mä tarvitsen raaka-aineet, huippuraaka-aineet, niin onko teillä täällä mitään, mitä voisi hyödyntää illallisella? On meillä ainakin kanalla, että sieltä voisi löytyä tuoreet muni. Ai, nyt mä innostun. Mennään tsekkaan se. No niin, mennään. Vau, täällä on ihan himmeä kotieläintila. Joo, onhan täällä kaikki pieni eläimiä. Tässä on Pupui, Ai, Teppi ja Samu. Teppi ja Samu. Jaa, mitäs muut täällä on? Kanoja, nekin kuuluu jostain. Kanojo ja sitten täällä on Ja mikäs, tunnistaks mä oikein? Pukki. Joo, mulla on pienen raumat jäänyt tästä näin. Rauma. Joo, raumaperäinen ressihäiriö. Oi, helkatti, tää on säserä. Mä oon junnun ollut meidän mummolassa. Siellä oli kilipukki ja se tuli aina ja kippas nurin ja en hirveästi fiilistellyt heitä. Kuinka monta kanaa teillä täällä oikein sitten on? Näitä on 78. 78.
Joo. No 78 munaa päivässä. Te leivotte paljon. Joo. Ja syödään. Meillä on teinipoikia, jotka kasvaa ja tarvii proteiinia. Mutta tässä kyllä ei ole 78. Niitä on tää lisää. Täällä on tän kevään parvi. Katos. Ja ne munat löytyy sit täältä. Tämä tunnista. Tää on vanha. Katoha! Ole hyvä. Siinä on mistä valita. Tän tuorempi ei varmaan enää ihan hirveästi. Ei ainakaan kaupasta. Kananmunakin on sellainen, että siinä on valtava ero. No niinhän ne sanoo. Kyllä. No sä oot tottunut tietysti tämmöiseen pirun hyvään, mutta ai että kun tää on iso. Tää on mulle sitä maalaisromantiikkaa. No hyvä. Maalaisromantiikkaa ja itse kerättyjä kananmunia. Loistavat lähtökohdat herkullisen illallisen valmistamiselle. Kaikki raaka-aineet on löytynyt tilalta tai läheltä. Ensimmäinen safka, maalaishenkinen panzanella-salaatti tupaselan tyyliin. Jos pääraaka-aineena on tuore kananmuna. Mulla on vihreät papui tässä ja nyt mä käyn ryöppäämässä ne. Eli ryöppääminen tarkoittaa sitä, että mä kypsennän tämän pavun tuolla vedessä. Se papu kypsyy sieltä, sit lähtee vähän kitkeryyttä pois. Sen jälkeen mä laitan sen jääveteen. Kypsyminen loppuu saman tien ja säilyttää sen kauniin vihreän värin. Tässä voi halutessaan laittaa myös suolaa tonne pikkasen. Tämän ryöppäämisen voi oikeastaan tehdä mille tahansa kasvikselle, kukkis, brokkoliini. Voidaan tuolta yksi fiilistellä, missä vaiheessa mennään. Se on erittäin jees. Se on kypsynyt selkeästi, se ei ole raaka. Nyt se saa olla täällä jäävedessä ja valmistetaan vinaigrette. Reilu määrä disosinappia, pikku suola, pikku musta pippuri, etikka. Sitten pikku makeus vielä tosta paikallisesta hunajasta. Sitten vaan öljyä. Tykkää itse sellaisesta sinappisesta vinaigretestä, niin tästä tulee myös nyt sellainen todella hyvä makuinen. Mä laitan pavut oikeastaan pohjalle. Mä leikkaan sinne joukkoon myös vähän retisiä. Retisi on kaunis. Sum sum. Sitten leikataan joukkoon vähän makkara. Tässä on tämmönen pikkasen mausteisempi paikallinen makkara. Noin. Eli panzanella-salaatti on leipäsalaatti. Meillä on mahtava paikallinen leipä tässä. Panzanella-salaatissa idea on se, että se leipä imasee oikein sitä vinaigrette ja niitä muita makuja sinne. Mä leikkaan vähän joukkoa tuoret meiramia tästä. Laittaa ne tonne vinejoukkoon. Ja mä laitan sitä vinaigretteä tänne. Laitetaan salaattipedille. Morjes, morjes, morjes. Näyttää hyvältä. Laitan muutamia meiramin oksia tänne vielä koristeeksi. Musta pippuri. Loistavan makuista kananmunien päälle. Pikku sormisuola. Siinä on nuorille kundeille proteiinipitoinen salde. Mä uskon, että maistuu puntin jälkeen. Ennen kuin Kymijoen rannalla nautitaan illallista Jarkon perheen ja muusikko Tuure Kilpeläisen kanssa, siirrytään kanoja pari pykälää isompien eläinten pariin. Eli tässä on tosissaan se meidän lehmien VIK-osasto. Eli tässä on nämä tärkeimmät lehmät, mitkä on vasta poikinut. On siellä myös joku poikiva lehmä ja sitten tässä oli se ummessa olevien lehmien osasto. Siinä on robotit, eikö se ole? Joo, siinä on robotit noissa bunkkereissa. Ja ne on nyt ollut meillä tässä toinen 2-3 vuotta ja toinen tuli nyt joululahjaksi. Joululahjaksi? Joo. Kuka sai? Minä. Sinä? Joo. Kyllä meidän elämä nyt viimeiset 20 vuotta on ollut perhearkea, kun noita lapsia on ollut joka kouluasteella ja työtä on ollut kovasti, niin kyllä siinä on vähän niin kuin omat harrastukset jäänyt niin kuin sivurooliin ja tuntuu, että kaverisuhteetkin on jäänyt hoitamatta, koska perhe ja työ on kyllä vienyt kellon tunnit aika tarkkaan. Onko sulla jotain apukäsiä tässä? Onko pojat sit kovia jeesailee? On ne kovin tekee kaikkea, mutta ei ne tänne navettaa tule. Näitä hommia. Ei, että sit se on lähinnä meidän iskä, joka tulee tänne. Joo. Mut eihän tää nyt niin rankkaa ole, että sitovaahan tää on, niin. Mutta eihän tää nyt fyysisesti niin kauhean rankkaa. Joo.
Ja sitten tietysti pellolla on veli, joka hoitaa peltohommia. Että itse saa niinku keskittyä sitten tähän karjanpitoon ja taloudenpitoon ja muuhun tällaiseen suunnittelemiseen. Kun ei oikeastaan muusta elämästä tiedä, niin maalaiselämä tämähän on elämäntapa. Eli kyllä tässä on niinku aika vaikea sitä työtä ja vapaa-aikaa niinku eritellä, että sä oot niinku aina vastuussa siitä tilatoiminnasta, sä oot aina vastuussa eläimistä. Eli sä et koskaan voi niinku sanoa, että mua ei ne asiat nyt kiinnostaisi, että olen lomalla. Mä en nyt osaa sitä sen paremmin sanoa, mutta se on ihanaa, mutta kyllä se vaatii sellaista rakkautta tätä ammattia kohtaan, että ei tätä pystyisi tekemään, jos ei tästä tykkäisi. Nuorta karjaa on tässä vasemmalla kädellä on tällaisia teinilehmiä eli hiahoi, eli nämä sitten poikii joskus ensi keväällä ja ovat vähän ihmeissään, kun tuli Raumalta vieraita. Tuolla päässä on aikaisemmin toi lypsyasema, se on nyt ollut puoli vuotta siinä vähän niin kuin odottanut ostajaa. Mikä on pyynti? No te tarjous. Mitäs tommosella voisi olla hinta? Kuinka vanha se on? 25 vuotta. 5 tonnia. No joo, en mä tiedä. Romuraudasti saa nyt jo enemmän. Jaha. Mitä tommonen robotti muuten maksaa? Robotti maksaa siis vähän väristä riippuen, mutta sanotaan nyt kun 150 000 lyöt tiskiin, niin kyllä siinä jo niinku joku värisen koneen saa. Jos maitoa tuotetaan, niin pitää ymmärtää, miten lehmä voi. Vaikka sit kuinka kova konemies ja sulla olisi 5 jontikkaa rivissä, mutta jos et sä ymmärrä lehmän päälle, niin susta ei kyllä maitotila isäntää silloin tule. Pitää vielä olla hyvää tuuria, että nämä hommat onnistuu. Mutta hei, kun me aloitetaan nämä työt, niin me voitaisiin laskea ensiksi nuo uumessa olevat lehmät ulos. Mäpäs laitan tähän langan paikalle, niin ei karkaa tonne pihalle. Seisopas siellä vaikka Tässä näin vai? renkipoika tässä. Bodyblokkaat mä näitä lehmiä? Joo. Mut tonne puolelle lankaa, etet ja alle. No niin, mennään. Vaikka se ei välttämättä maidon tuotannon kannalta ole paras ratkaisu, koska lehmät saattaa touhuta siellä pellolla jotain muutakin kuin syödä. Eli ne ei välttämättä tuota parhainta maitotuotosta, mutta just sit se, että ne voi paremmin mun mielestä, kun ne pääsee laitumelle ja ne saa siellä kapsutella itseään tai kavereitaan. Ja mä kyllä koen, että se on tosi tärkeää, että lehmät pääsee ulos. Kato, nyt lähti. Sitten mentiin. Mut Jarkko, No? mä osaan tää homma. No anna tulla. Kato. Hyvä! Ihmisten olisi hyvä tietää, että nämä kaikki pellot ja tietkin täällä syrjäkylillä, niin ne kaikki vaatii niinku tekijänsä. Eli jos sitä työtä ei kukaan tekisi, niin ne tiet, mitä pitkin on hyvä ajella kesämökeille, niin nekin joku hoitelee, ne talvella joku auraa. Se kaikki on niinku monasti osa tätä maatalousyrittäjyyttä. Siellä nyt on saunakukkapello. Siellä pörjäinen pörrää ja luonto kiittää, kun lehmä on laitumella. Seuraavaksi tehdään palsternakkaa ja ei tehdäkään sitä ihan perinteisen tyyliin. Sen kanssa me tehdään harissa-jogurttia. Harissa on siis tuon pohjois-afrikkalaisessa keittiössä käytetty tommonen tulinen chilitahna. Siellä on chiliä, valkosipulia, kuminaa ja muita mausteita. Tuolta puoliksi. Tää voi halutessaan korvata oikeastaan jollain muullakin juureksella, porkkanalla, pataatilla. Laitetaan vähän öljyä pannuun. Paadetaan siihen pieni väri siihen palsternakkaan. Ja sen jälkeen aletaan glaseeraushommia. Mä en ole edes kuorinnut tätä palsternakkaa. Mä oon pessyt ne hyvin. Me ollaan saatu hyvä väri näihin palsternakkoihin. Sitten mä haluan laittaa sinne sokeria. Se sokeri saa myös karamellisoitua, mikä tarkoittaa sitä, että se sokeri paahtuu tässä. Siitä saadaan myös hyvää sellaista karamellin makua, paahteisuutta lisää. Voidaan lisätä voita. Tää tuoksu, mikä tästä lähtee, aika huumalla. Voidaan laittaa siihen vähän suolaa jo nyt. Voitaisiin tehdä meidän harissa-jogurtti. Tää on aika simppeli ja nopea myös valmistaa. Otetaan turkkilaista jogurttia. Jogurtista tulee hyvää happamuutta. Se on raikas. Se on kevyt. Mä teen ite niitä tosi paljon erilaisia jogurtteja. Mä oon sitä pikkasen harissalla. Tykkään harissasta super paljon. Siinä on tosi paljon makua. Se tuo kivaa sellaista potkua. Sitten hunajaa. Vähän sitruunan mehua, sitruunan kuorta. Tuomaan ihan pikkuinen raikkaus. Sitten maistetaan. On hyvä. Mä tykkään tosi paljon just harissasta sen takia,
koska siitä maistuu myös kumina. Tässä on valmis soossi. Se ei kauhean kauan mennyt. Se on aika nopea. Morjes. Voidaan viimeistellä meidän palsternakat. Mulla on hasselpähkinää paahdettuna, kuorittuna. Koristelen tämän pikkasen tällaisella fenkolin ukinto, eli fenkolin tilliksi tätä kutsutaan. Tää on valmis pöytään. Yllättävä, mielenkiintoinen ja se on siinä. Tupasilan tilan isäntä Jarkko on kutsunut rantalaitumelle katettavalle illalliselle perheensä sekä suosikkomuusikkonsa Tuure Kilpeläisen. Toiselle laitumelle lähtijät odottavat jo malttamattomina porttien aukeamista. Siellä odotellaankin, onko tää joku tietty aika, kun ne pitää päästä sitten? Joo, me ollaan nyt vähän myöhäiset, mutta tää on tosissaan jokapäiväinen homma. Lumentuloon asti ne käy joka päivä ulkoon. Oro! Lähteekö nää muuten äkäseen? Ne lähtee kuin haukin rannasta. Ja sit mennään, come on! Hyvä. No kyllä sä häkästä lähtee. Ei niitä paljon ajaa tarvi. Siellä on aina kesän riemut, kun pääsee pellolle. Se voittaa noin navettaolosuhteet. Nyt on itse 20 vuotta ollut yrittäjänä. Tänä aikana se muutos on ollut tosi iso ja tiloja on vähentynyt hirveästi. Ja varmaan sitten Pohjois-Suomessa tai tuolla itäisemmässä Suomessa voi kyllä pienempiäkin tiloja vielä olla, koska siellä ei oikeastaan muita vaihtoehtoja olla, kun pitää sitä karjaa, mutta täällä on tätä teollisuutta niin lähellä, että muutkin työpaikat houkuttelee nuorisoa. Himmen näköis, kun se oikein pomppii tommonen 500 kiloinen. 500? Ne on kuule lähemmäs 1000 kilosia tänä päivänä. Kato, kyllä tääkin iso laidun on. Siinä on 8 hehtaaria. Kyllä siinä kelpaa. Joo. Siellä nyt ottaa vähän iloa irti. Täytyy katsoa tontin rajat aina tarkastaa, että pääsisikö jostain vielä pidemmälle. Tää on ihan tällaista viljelymaata. Rannemmas, missä on nuorempaa karjaa, niin siellä on sitten niitä perinnebiotooppilaitumia, mitä luonto on kasvattanut sinne ja niitä ei sitten millään muotoa lannoteta eikä muuta. Et saatetaan niittää kerran pari kesässä, mutta näin lehmälaitumilla voidaan vähän antaa vaikka typpeä keväällä ja vaikka vielä kesälläkin. Mä oon aistivina, että ne kyllä nauttii tuolla, kun ne oikein juoksentelee tuolla laumassa. Joo, ei ne sinne menisi, jos ei niillä olisi niinku lystiä ja mukavaa siellä, niin kyllä ne mieluummin jäistä navettaa. Ja sitä sä et ehkä arvaakaan, että jos olisi oikein kuuma, sanotaan heille lukemat, ne jäisi navettaa. Mutta jos sataisi vähän räntää, niin ne menisi pellolle. Oisitko tiennyt? No ei. Joo. Kun ei itteen toimisi. Niin, mutta näin se on. Että mä sanon, että on koiran ilman, mä sanon, että se on niin kuin lehmän ilma. Että lehmä viihtyy pihalla, kun itse ei viihtyisi. Meillä on kuitenkin lähes 100 lehmää, niin mun mielestä se on aika hienoa, että me pyritään laiduntaa niitä kaikkia. Ja se on tänä päivänä tosi harvinaista, että tämän kokoisissa karjoissa niin kuin kaikki lehmät pääsee ulos. Nuorkarja varsinkin, ne saa kulkea niin kuin ees taas navetasta pellolle. Että mun mielestä se on niin kuin tosi mukavaa. Ei ole vanhaa ja uutta, mutta onko nämä vanhimmat rakennukset teillä? Ei ole vanhimmat siis. Tuossa on tontin vanhin rakennus, on tuossa tuo kivinavetta. Se on vuodelta 1910. Ai. Ja nämä on sitten 1930-luvulta. Mummoni veljet rakensi ne, mutta molemmat veljekset kaatu talvisodassa ja sitten näistä jäi vähän niin kuin sellaiset työväen rakennukset. Siinä on karjahoitaja asunut aikaisemmin ja muuta renkiä, niin ne on sitten siinä asunut. Tässä on ollut asutusta 1600-luvulta asti. Tässä on ollut sotilasvirkatila. Meidän suku on tullut tälle paikalle 1910 vuonna. Se oli mun niin kuin iso isä ja hän ensin vuokrasi tätä. Sitten 30-luvulla hän lunasti tämän tilan itselleen. Tuli talvisota ja talvisota kaatoi sitten molemmat talon poikalapset. Talon tyttärestä täytyi tulla tähän seuraava emäntä. Hän oli siis mun mummo. Mummon jälkeen isäni piti tätä tilaa ja nyt sitten me ollaan mun veljen kanssa tässä niin kuin 4. sukupolvi tässä meidän suvussa. En olisi kyllä arvannut, että toi kivinavetta on vanhin.
Joo, se on kyllä ajatella tehty siis silloin 115 vuotta sitten käsityönä, niin on ollut kyllä taitavia timpureita. Täältä meidän kotieläinpiha jatkuu. Se on vähän kuivareinaa. Voit kokeilla, pysytkö pollen selässä. En muuten pysy. Nämä on meidän ankkoi. Siinä on vakku ja aku. Oletko syönyt ankanmunia? Oon syönyt. No nää ei kyllä enää muni, nää on niin vanhoja. Eikö siis ole vähän sellainen sinertävää? Onko siis semmonen, no isompi ne on ainakin. Joo. Mitäs täällä on? Kato! No katos mikä siellä on. Ai ukraviti. Siellä on pella ja kili. Nyt on muuten söpö. Haluatko sä nähdä miten se juoksee? Halua. Mikä tämä nuorukaisen nimi oli? Kili. Kili. Se on vielä nimetön kili. Voinko mä ottaa se syli? No kunhan saada se sinne. Sä kyllä sanot, että sä et tykkää näistä kileistä No yhtään. kyllä mä tosta pikkusesta tykkään. Kuivanhan se on? Siis se on 3 päivää vanha ja... 3 päivää vanha. Joo, ja se syntyi tonne, ne oli kesällä meidän tuolla saaressa. Toi pella siellä mäkin kauheasti, että mikä hätä sillä on, niin se oli pyöräyttänyt tämän pienen kilin siellä. Ai. Ei kai tää sit mitään hirveästi hermostuttaa emo. Ei se hermostu. Wow. Vitsi. Vitsi miten söpö. Oi vitsi. 3 päivää. 3 päivää. Moro. Sun pitää nyt peru ne puheet, kun sä sanot, että... Ei, nyt mä perun. Nyt mä sä olen et vähän jo... tykkää vuohista. Tykkää. Nyt mä tykkään. Nämsis mä tykkään. Pysyspä ne aina tällaisen. Wow. Ai vitsi. Jarkko ja Mario, molemmat ovat kokkeja. Mä vedän ässähihasta ja teen oman lempparin jälkiruuan. Klafuti muistuttaa pannukakkuu. Tässä mulla on valmiin se klafutin massa. Siellä on mantelijauhoa, kermaa, kananmunia, pikkasen vehnäjauhoa, sokeria ja suolaa, että saadaan maut esiin. Ja sit salainen ainesosa kaardemumma. Kaikki aineet vaan sekaisin ja annetaan pikkusen aikaa turpoa, että se mantelijauho lähtee turpoamaan siellä. Mä kypsennän sen tämmöisissä foliovuissa. Mä oon voidellut nää hyvin. Tän voi halutessaan tehdä myös kokonaisen. Se toimii niin. Mutta mä teen kaikille tällaisen yksittäisen annoksen. Puoleen väliin se pikkasen nousee. Jarko ja Marion pihalla oli paljon omenaa. Mä laitan tonne klaffarin joukkoon. Se pehmenee mukavasti siellä kypsyessään. Tän voi keväällä laittaa raparperiin, toimii sika hyvin. Tai sitten marjoja ihan sellaisenaan. Et mä kypsennän tän uunis loppuun. Sen jälkeen me valmistetaan vaniljakastike. Tänään me tehdään semmonen oikea aito vaniljakastike. Täältä kermaa, hauteeseen, maito, keltuaisia, sokeria ja sitten vaniljatankoa. Mä avaan meidän vaniljatangon. Otan ne siemenet, vaniljatangot tonne. Mä kypsennän tämän vesihauteen siksi, että halutaan, että se kananmuna kypsyy, mutta ei missään nimessä mene kokkeliksi eli ylikypsäksi. Tavoite lämpötila tälle 82-84. Aika lähellä. Ollaan 74 asteessa. Tästä samasta massasta voi oikeastaan halutessaan tehdä vaikka vaniljajäätelöä. Kastike on selkeästi saostunut. Nostetaan meidän kastike pois. Laitetaan tuohon kulhoon jäähtyä. Ja pikkasen kun se siitä jäähtyy, se ottaa vielä kiinni ja jämähtää. Klaffarit on valmiit. Annos viimeistellään pöydässä. Me ollaan valmiit jälkiruuan kanssa. Hei kiitos Jarkko, oli hauska päivä. No kiitos, hauska oli minullekin. Sulla on tällainen positiivinen letkeote. Oho. Tää oli... Siinä oli sipulipiirakka, oman pellon ainekset ja muutenkin tuollaisia suomalaisia raaka-aineita. Niin Tää on siis joku perinneresepti. tää on tämmönen Et sä ihan kaikkea et kertonut. Ei voi kaikkea kertoa. Onks tää karamellisoitu tää sipuli? No on sit pannulla käytetty. Kyllä se siinä vähän saattoi makiaksi muuttuu. Lähellä tuotettu ruoka on aina lähellä sydäntä. On se sitten lihaa, kalaa. Lapsille on sitten taas niin yleensä väliä, että se pitäisi olla lihaa, koska he ovat nuoria ja he haluavat kasvattaa lihasmassaa, joten kasvisruoka ei heille oikein maistu. Lapset yleensä lähtee keittiöstä pois, kun se on tiskatekin taas kasvisruokaa ja se ei jostain syystä nuorisolle maistu. Kyllä kokki on tän tehnyt. Ai joo vai? Oh.
Tuossa on perinteet kunnioitettu. Siellä on just muskottipähkinää ja kuminaa, mausteena. Ne on semmosia, mitä ei niin hirveästi enää näy. Mutta meillä on sitten tämä toisen kokin kilpaileva piirakka, että tässä joutuu nyt Ai, eli tää on sun tekemä ja tää on... mahdollisesti se oli näin päin. Odotatko sä, että kumpi mun mielestä on parempaa, niin sen saat sitten. Vain tekijät tietää. Meillä ei koskaan kesällä syödä appelsiinia eikä mandariinia eikä banaaneita, vaan me syödään kyllä sesongin marjoja tai sitten kasviksia. Jotenkin se on niinku itsestäänselvyys. Se on niinku oikeastaan semmoinen asia, että siitä ei voi tinkiä. Kotimainen ruoka on kyllä tietysti, kun sitä tuottaa, niin jos et sitä itse arvostaisi, niin miten sä voit vaatia kuluttajaa arvostamaan sitä ruokaa? No, uppoako? No uppoa. Leivotaanko teillä paljon? Siis useamman kerran viikossa. Kyllä teidän poikia kelpaa. Joo, ehkä. En mä tiedä arvostaako ne sitä, mutta kyllä onkin yritetty panostaa tähän ruokailuun. Kyllä mä uskon, että ne arvostaa. Jos ei ne sitä nyt arvosta, niin kyllä ne sitä vanhemmiten arvostaa. Meillä on illallinen edes. Ja te olette saanut kutsua sinne teille tärkeä viera. Terve Jarkko ja kiitos tosi paljon kutsusta tulla sinne teidän kylään. Mä odotan innolla meidän kohtaamista ja sitten päästään nauttimaan Teemun loistavia kokkailuja. Nähdään aivan pian. Ihan mahtavaa tulla sinne. Moikka! Tuttu heppu. Tuure Kilpeläinen. Joo, omia idoleitani, Kuusan poikia. Tykkäät Tuuren musiikista siis paljon. Tosi paljon. Mikä niissä erityisesti iskee sun sanotukset? Sanat. Niissä on jotain semmoista suomalaisuutta, semmoista uskottavaa mun mielestä. Ne uppoo tämmöiseen keski-ikäiseen mieheen. Tuure on tulossa kovaa vauhtia jo tänne päin, niin ketä muita meillä on tulossa illalliselle? Vaimo, mun isä ja sitten lapsista Johannes, Vilppu ja Elma. Loistavaa. Kiitos Jarkko. Tulee varmasti huippuilta. Sitten valmistetaan meidän illallisen pääruoka ja se on hiilostettua siikaa. Sen kanssa me tehdään tommonen paadetusta voista, vinaigrette. Aletaan hommiin. Tehdään tommonen vinaigrette, sen pohjan toimii paadettu voi. Mulla on hienonnettua salottisipuli. Mä annan sen pikkasen lämmetä ja se sipuli pikkasen pehmenee ja siitä irtoaa makuun. Mä voisin oikeastaan tässä vaiheessa laittaa sinne jo vähän valkoviinietikkaa tuomaan happoa. Leikattu hienonnettuja kapriksia sinne. Vähän suolaa. Mä laitan sen nyt hetkeksi sivuun ja sillä välin me voitaisiin hiilostaa meidän siijat. Mulla on suomustettu, nyppinyt sen ruodoista pois. Mä laitan suolaa tohon valurautapannun pintaa. Saa tulla superkuumaksi. Painetaan vähän. Saa rauhassa antaa olla. Se pinta saa pikkasen palaa. On tämmönen köyhämiehen halsteri, nopea tapa. Ite dikkaa, tästä tulee hyvä maku, hyvä hiilastettu pinta. Että se nahka menee superrapeeksi, se on kiva syödä. Tää voi halutessaan myös kypsentää loppuun uunissa. Mä vedän sen tässä pannulla ihan loppuun, mulla on niin ohutta siikafilettä. Käännän sen näin. Vähän jäi nahkaa, se ei haittaa. Me ei tarvita tähän mitään rasvaa, ei öljyä, kunhan meillä on vaan tarpeeksi kuuma se pannu. Se on saanut lämpöä molemmilta puolet, voitaisiin oikeastaan laittaa se esille. Laita se tähän. Viimeistellään meidän annos. Leikataan vinaigreten joukkoon vähän kevätsipulia, vähän tilliä, lehtipersiliaa. Näyttää aika herkulliselta. Sitten viimeistellä pistää ihan pikkunen sitruunamehus, raikkaus. Ai, että kun näyttää herkulliselta. Sitten koristellaan vähän tillillä. Hiilostettua siikaa, vinaigrette paadetusta voista, yrttei, kaprista. Toimii. Se on siinä. Kymijoki, kaunis rantalaidun ja herkullinen lähiruoka illallinen odottavat. On aika käydä pöytään.
Aika mielenkiinnolla odotan tätä illallista, koska itsellä on vähän mielikuvia siitä, että minkälaista on tällainen maataloelämä ja mitä siihen liittyy. Ja oikeastaan on aika semmoisia vähän hataria niin kuin ennakkokäsityksiä. Kans se kohtaaminen mua kiinnostaa, että tutustuu perheeseen. Miten me odotetaan tämän illalliselta hyvää ruokaa, hyvää keskustelua ja mahdollisesti musiikkia. Illallispaikka on minun mielestä hyvin valittu. Kaunis maisema, meille tähköä joki. Ei voisi niinku kuivalla maalla kuvitella elävänsä. Että se tuo sellaista mielenrauhaa. Ja sitten tietysti on kiva nähdä, kun ensimmäiset muuttolinnut tulee. Siinä on aina joku sellainen oma viehätyksessä. Tervetuloa. Käykää istumaan. Ihan mahtavan näköistä. Eikö se ole? Wow. Hyvän näköiset on eväät. On herkulliset. Mä ootan, että nyt pääsee hyviä muistoja tekemään ja tällainen ainutlaatuinen kokemus kumminkin. Täältä löytyy tällainen Tupaselan maalaissalaatti. Pantsanella henkinen salaatti. Sitten löytyy karamellisoitui palsternakkoja. Siinä on harissajogurttia kyljessä. Pääruoksi meillä on hiilostettua siikaa. Siellä on tommonen pahdatusta voista tehty vinaigrette, jossa on kaprista, sipulia, lehtipersiliä. Loistavaa, kuulostaa erittäin hyvältä. Tyyli on vapaa ja ei muuta kuin käykää kiinni. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Loistavaa. Isäntä Jussin tilat on kananmunat. Joo. Näyttääkin no keltaista ihan, toi keltaisuus on aika eri kuin sitä kaupasta. Ei on. Se on niin hyvää ruokaa. Niin se on. Ja hoitoa. Miten ne kanat? Ja se oli myös niin, että Jarkon vastuulla oli tila. Ja Marjo käy ulkopuolella vielä töissä. Ja Missä te tapasitte? Me tavattiin Tirvan tanssilavalla. Yes, eli perinteisesti. Siis perinteinen. Kyllä. Oliko se iso muutos sulle tulla tänne maatilalle niin kuin emännäksi? Mä joskus sanoinkin vanhemmille, että musta tulee lypsytila emäntä. Joskus ennen kuin olin tavannut hänet. Niin, että se oli jo ajatuksessa. Niin. no oliks tässä sit joku, mikäs tää iskurepla sit oli? Hän ei mulle sanonut, että hän on lypsytila isäntä. Kuinka kauan olisi mennyt tosi pitkä No, aika? muutama tunti. Ei, monta päivää. Hän sanovat silloin mulle, kun mä olin eka kerran tänne tulossa. Mulla oli sitten yksi juttu, että meillä on oikeasti lypsytila. Sitten se ei pystynyt enää perään. Niin just näin, Että joo. mä olin tullut jo yli Tosiaan puolet pari matkaa. lehmääkin. Kuinka paljon pojat on tekee touhun täällä? Mähän täällä olin kesällä töissä, tein ihan kotona. Joo, mä olin muualla kesätöissä, mutta sitten mä sit aina töitten jälkeen, jos on jotain heinän ajoa, niin pellolle kutsutaan, kyllä se on pakko mentävä saa. Ja mua kiinnostaa, että mihin aikaan alkaa niin kuin Milloin on lypsyhomma. herätys? Vaikka se No joo. 4:00. Nyt kun meillä on toi lypsyrobotti, niin enää ei mennä ihan niin kuin kukonlaulun aikaa, että herätys on siinä 5:30 aikaa suurin piirtein. Sehän lypsää siellä läpi yön. Toki se voi sitten keskellä yötäkin ilmoittaa, että nyt on joku solmussa, eikä se sitten ehkä toimikaan, mutta kyllä se sitten soittaa. Hyvä, että joku soittaa. niin. Se on Jussi sit muuttunut siitä ajasta, kun On se aika paljon, joo. Joo. Se oli ihan kannunlypsy. se oli käsipelihomma. Tai ei nyt ihan käsipeli, mutta ne piti kantaa maitoa aina sitten tonne tankkiin. Joo. Tässä ei pitänyt maistaa tätä, miten se palsternakka on tehty oikein. Mitä se palsternakka sanoo vai? Niin. On kyllä pakko sanoa, että on tosi hyvä. Hyvin onnistunut. Kiitos. On kova. Kuuleeko usein kotona? Jo, ei joka päivä. Kun maustekaapille vielä liskä pääsis, niin Maustekaapille vai? joo, kun sä tykkää kovaa ne mausteet näillä kasviksen, niin Siis mä oon kuullut tästä huhua, että sä et ole niinku ainoa kokki tässä pöydässä, vaan myös he ovat kokkeja. Pitää paikkansa, Onko tää joo. näin? Jarkko ei vissiin ole sit tehnyt lainkaan, mutta Marjo on Joo. sit jatkanut niitä töitä. Joo. Ja kunditkin on ilmeisesti vähän. joo, kotitaloudesta tullut stipendi. Onko? Juu. Mä oon kanssa töissä pizzeriassa. Ja kyllä se ehkä sieltä koulussa just lähti kotitalouden tunnelta. Mitä Selna, että tykkäät sä laittaa safkaa himassa? Et. Et hirveästi. Onks teille Elna ollut jo köksää? Ei ole vielä, se on tulossa. Ensi vuonna alkaa Elnaraköksä. Se on hieno taito osata ja ruoan parissa voi tehdä upeita juttuja ja just pokata ystäville ja perheelle Just tuntuu, että ne kokeilee enemmän. Ne tekee. rohkeasti. Niin. Mä itse asiassa aloitin Kouvolan hotellista, menin kesätöihin ja sit muutin Helsinkiin, niin mä olin kanssa 3 vuotta kokkina. Olit. Eri puolilla. Mikä tää on? Näin se menee. Tää on tällä kokkien ohjelma. Salaatti oli erittäin maukasta. Ihanat raaka-aineet. Niin, ja me käytetään paljon itsekin papuja. Niin tollaista voisi alkaa tehdä kotonakin.
palsternakka, niin se ylitti mun odotukset täysin. Että se on ollut meillä oikeastaan se koko juures meidän perheessä vähän niin kuin vitsinä. Ja se oli niin kuin tosi erilaista, mitä mä oon tottu syömään ja ihan tosi hyvä oli. Että sanotaan, että minähän en syö mitään palsternakkaa, mutta kyllä se niinku muuttuu tässä. Tää on ihan niinku... Onko näin? On niinku... Palsternakka kerrallaan maailman muuttuu. Just näin. Kala on mun niinku ihan dinneriherkku ja tää oli tosi hyvin valmistettu. Ja siika varsinkin, se on mun lempikala ehkä kaikista. Oli vähän paineita, kun tässä oli 2 superleipuria. Mä tein tämmösen omena-klafutiin. Siihen kanssa on vaniljakastike. Jälkiruoka oli taivaallista. Siinä oli lähiomenaa ja vaniljasoosia. Hyvää vaniljasoosia. Mutta tässä on paljon kokkeja pöydässä, mutta tässä on ilmeisesti myös kulttuuriväkeä jonkin verran. Jarkko, säkin harrastat. Joo, siis palasin lähes 30 vuoden tauon jälkeen tonne harrastajateatterin piireihin ja meillä meni tuossa Topi Sorsakoski musikaaliin. Siellä mulla oli sitten 4 roolia, mutta paikallislehti jopa kehui imitaatiota niin Mauno Koiviston roolista. Että mulla oli aika monta roolia annettiin. Että... Moni tuli kysymään multa sen jälkeen, että tiesitkö sä, että sun mies osaa laulaa? Lauletaan sitten kotona. No kyllä se laulaa ja soittaa pianoa kotona. Mutta se tekee vähän salaa, että eihän se koskaan kehtonut, että se osallistui siihen näytökseen, niin kuin se julkaisi muillekin. Mutta ihan loistava. Jatkuuko toi sitten ensi kesänä tietenkin? Joo, tulee Totta uudet. kai. Ei voi luvata. Teatterireissu on edessä. Joo. Kyllä. Mutta se on upeata kuitenkin, että sä oot löytänyt sen uudestaan ja halunnut mennä sinne, koska moni voisi jättää myös menemättä. Että se palo kuitenkin on selkeästi siellä siihen. Ja hyvä esimerkki, että voi aina, kun sit moni, että oli ihan mulla sekin, mutta ei mä nyt enää sitten. Mutta sitten voi vaan elvyttää. Onko teillä muuten ollut sit perheessä just... No isäni hän on esiintyvä taiteilija, mutta hän on tanssipuolella enemmän. Että... Onko näin? On tullut harrastettua jonkun aikaa. Niin kuin perinne. Kansan tanssii lähinnä. Okei. Okay. Jotkut kaverit sanoo, että sun ukki on tanssittaa niidenkin mummot läpi. Että se on vissi aika kovakin siinä. Mutta ei me olla varmaan 20 vuoteen tansseissa kyllä käynyt. Ei tässä ole ehtinyt. Niin, Nyt rupeat elvyttää sitäkin. Niin. Jarkko osoittautui aika moniulotteiseksi tyypiksi, että tuommoinen kulttuuripuoli ja teatterihomma ja sitten ehkä muutenkin olemukselta ja muuta, niin semmoinen erilainen hahmo kuin olisi ajatellut. Ja puheliaat, avoimet lapset, jotka nauttii tuosta työnteosta, ei sitä pelkää ja näkee sille, että on aika rakas elämäntapa koko perheelle. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää teitä, nostaa malja teille kaikille ja hauskalle illalle. Kiitos paljon. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Mulla olisi tällainen niin kuin aineeton lahja. Voisin soittaa 1 biisin, jos teille sopii. Se olisi Wow, se olisi mahtavaa. Siistiä. Voi toki toivoa. Ai, sä toivookin. No, mites ois toi? Ei ystävän laulu kuin tämä. Ystävän päivä. Niin. Selvä. Oisko paha? Ei oo, se tulee. On sunnuntai. Sä tulet luokseni. Heti aamulla. Ehkä jo odotin sua. Tuurehan on kyllä siis Suomen eturivin artisteja ja Ja tavallinen. tavallinen, se on mahtava ja- persoona. Niin, että, niin. Ja sellainen, että helppo senkaan varmasti olisi viettää aikaa. Sä oot mun, valot on sammuneet. Sä oot mun, pöytiä siivotaan. Sä oot mun. Ei se ruoka tule tyhjästä, vaan joku sen tää tekee ja se tulee niinku täältä heidän maastaan. Ja ihmiset nykyään pyrkii ajattelemaan kriittisesti kaikesta ruokataloudesta ja muuta, niin sit on todella hyvä niinku avartaa ja kuulla sitä perspektiiviä, kuulla niinku näitä tilallisia. Et se laittaa niinku asioita omassa päässäkin vähän uudenlaisiin järjestykseen. Sä oot mun, valot on sammuneet. Sä oot ilta oli kyllä, sanoisiko täydellinen, ihanaa ruokaa ja Seura oli hyvää ja se Tuuren esitykset ihan niin kuin piste iin päälle. vapauden hintani, sä oot mun. Viimeinen naulani, sä oot mun. Voin sylisimä painaa pään. Voin luottaa ystävään. Sä luot
luokseni jää.